Hyvää alkanutta vuotta kaikille. Vuokrausvideo on saanut melkoisen määrän katsojia ja kommentointeja ja ensinnäkin kiitos kaikille siitä. Ja sitten toinen asia, minkä haluaisin korostaa ennen kaikkea siellä kommenttiosiossa, että siellä kovasti sanotaan, että nimiä julkia niin edespäin pois, niin tarkoitus ei ole tällä kanavalla niin kuin lynkata yhtään ketään näiden asioiden toimesta, vaan kyse on nimenomaan siitä, että minkälaisia haasteita tässä yrittäjyydessä sitten on. Ja tämmöinen ihmisryhmä on sitten yksi näistä, jotka näihin asioihin voi vaikuttaa. Ja niitä asioita on yritetty kyseisen asiakkaan kanssa vähän selvitelläkin, mutta ne ei ole toistaiseksi vielä edennyt yhtään mihinkään. Ja nyt kun ollaan autokin saatu pestyä tuossa ja auton ulkopintaa katsottua vähän tarkemmin, niin ainakin tällä kohdalla on pieniä painaumia, ei nyt mitään vakavaa, eikä tämä hintaisessa autossa ole mulle minkään sortin vaikutusta siitä. Mutta niin pyytäisin ihmisiä, että ottakaa ihan maltillisesti siellä kommenttiosion puolella. Jos minä en tästä asiasta enempää mieltäni pahoita, niin ei teidänkään varmaan kannattaisi. Se ei ole oikeastaan niin kenenkään edun mukainen ratkaisu, että niitä asioita lähdetään puntaroimaan tuolla netin ihmeellisessä maailmassa sen enempää, että se ajatus tässä mulla taustalla ei ole ollut aiheuttaa minkäänlaista polemiikkia kyseisille henkilöille sen enempää, vaan lähinnä se, että tämmöinen ihmisryhmä on olemassa ja näköjään niitä vastaavia asioita on sattunut muillekin. Ja siellä aika paljon tehdään oletuksia henkilöistä ja varsinkin tuolla Facebookin puolella niin siellä jonkun verran niitä oletuksia on olemassa ja minä en niihin tule kommentoimaan sen enempää, että minua ei kiinnosta kyseisen henkilön toimet sen enempää. Tämä oli tapahtuma, mikä sattui itselle ja sille hyvä. En tule kertomaan kenenkään henkilöllisyyksiä, en tässä videossa, en aiemmassa, enkä myöskään tulevissa. En negatiivisissa asioissa, enkä myöskään positiivisissa asioissa. Että positiivisia asioita tietysti jaetaan mielellään vähän enemmän, ja siihen haluaisinkin keskittyä, mutta näköjään ihmisiä siellä ruudun toisella puolen kovasti kiinnostaa tämmöiset vahingolliset asiat melko lailla. Kyseinen henkilö, joka tämän asian on tehnyt ja hoitanut, niin hän itse tietää ja kellekään muulle se asia ei minun mielestä kuulu. Ja hän saa nyt itse sitten toimia parhaaksi katsomallaan tavalla. Että peli ei ole hänen osaltaan vielä menetetty, että katsotaan nyt mitenkä tässä toimitaan ja niin edespäin pois. Että se mitä löydöksiä autosta on tehty, siellä ollaan puhuttu milloin mistäkin nistiporukasta ja muusta, niin en lähde siihenkään sen enempää ottamaan kantaa. Minä en tiedä, ketä siellä autossa on ollut, eikä se mulle kuulu sen enempää. Meillä on vuokraajan kanssa ollut vuokrasopimus ja heidän kanssa tai hänen kanssaan on niistä asioista sovittu. Ja minun mielestä se ei kuulu silloin sen enempää ulkopuolisille loppuviimein, kuka on tehnyt ja mitä on tehnyt. Et se toki avasin vähän sitä, että on liikennevahingossa ollut ja kuitenkin asiat on ollut äärimmäisen lieviä ja ne on myöskin ollut sit virkavallan tiedossa ja niin edespäin pois. Ja vastapuolikin on saanut jo tiedon ilmeisesti heti kyseisenä iltana siitä tapahtumasta ja myöskin sitten osallistujasta vastapuolesta. Ja tietysti omasta puolesta, jos siellä on vastapuolen vahinkoa tullut, niin se on ehkä asia, mistä haluan keskustella. Eli jos tällä autolla sattuu vahinko joko meidän toimesta tai kenenkä tahansa muun toimesta, niin vastapuolen vahingot korvataan aina. Ja se, mikä tuntuu olevan ihmisillä äärimmäisen niin iskostunut nykypäivänä, että jos sattuu pikkuvahinko, niin sitä lähdetään vähättelemään, että no tuon vertainen tai elää itkenmoisista asioista, niin ei kukaan niistä asioista välttämättä itke, vaan se, että esimerkiksi kyseinen auto, tämä auto, niin tämä on erittäin siistissä kunnossa oleva auto, näinkin vanhaksi ja näinkin paljon ajetuksi autoksi, ja minä myöskin haluaisin sen auton sellaisena pitää, että tähän ei tarvitse ylimääräisiä huolimattomuusvirheitä tulla,
vaan tarkoitus olisi ajaa tällä autolla mahdollisimman pitkään. Ja pitää myöskin kyseinen auto silloin siistinä. Ja kun näitä vahinkoja sitten tuolla liikenteessä kuitenkin ihmisille sattuu, niin en tiedä minkälainen käsitys ihmisillä oikein sit loppuviimein on, mutta liikennevahingossa, kun niitä tulee tai jos niitä tulee, niin vastapuolen vahingot menee aina oman auton liikennevakuutukseen. Liikennevakuutus on Suomessa jokaisella kulkuneuvolla vähän niin kuin se pakollinen, rekisteröidyllä vehkeellä se on pakollinen, ja vastapuolen henkilövahingot ja sitten myöskin ainevahingot niin korvataan kyseisen auton liikennevakuutuksesta. Liikennevakuutuksessa oma vastuu on aina 0. Toki joissakin tapauksissa vakuutusyhtiö voi ruveta penäämään sitten rahoja asiakkaalta tietyin rajaehdoin, ja sitten siellä on myöskin bonusmenetykset on mahdollisia. Mutta se, että tarviiko kenenkään avata niitä kukkaron nyöriä ja maksaa sitä asiaa, niin ei tarvitse. Eli jos avaatte oven, se osuu naapurin autoon ja siihen tulee selkeä vekki, niin siitä voi tehdä ihan automaattisesti liikennevahingon ilmoituksen ilmoituksen vakuutusyhtiölle, sopia tämän sen vastapuolen kanssa, jättää lappuikkunan, koska se ei maksa teille penniäkään. Semmoisen painaamaan, kun mitä tässä nyt on muutamia, siinä ei juurikaan isompia naarmuja ole, niin niiden korjaaminen on äärimmäisen helppoa, yksinkertaista ja edullista, jos niihin asioihin vaan päästään käsiksi mahdollisimman nopeasti. Eli ennen kuin se pelti väsyy siihen muotoon, niin se päästään korjaamaan joko vetäsemällä tai sitten semmoisella PDR-tekniikalla ikkunalistojen välissä, niin ne hyvin yleensä päästään muutamilla kympeillä korjaamaan. Silloin ei välttämättä tarvitse sopia muuta kuin sen vastapuolen kanssa niistä asioista, että onko se sen vörttiä, että ihminen jaksaa sitä lähteä edes korjauttaa, vai onko se hänelle vaan sitten se kulkuneuvo. Mutta jotenkin semmoinen, että nykypäivänä törmää ihan älyttömästi siihen, että niitä vahinkoja aiheutetaan vastapuoleen ja sitten vaan katsotaan ja vähän pyyhkästä ja tuumata, että homma kunnossa, eipä ollut iso juttu ja lähdetään ja poistutaan paikalta. Ei sovi meikäläisen ajatusmalliin semmoinen, mutta se on minun ajatusmalli se, että jos minun autot kolhii toisten autoja, niin ne jäähän kyllä paikalle selvittämään tai jätetään vähintäänkin yhteystiedot sitten ikkunoihin, että tämmöinen asia on käynyt ja sitten sieltä löytyy yhteystiedot, mistä minut saadaan kiinni. Saman on myös ohjeistanut sitten puolisolle, että jos vahinko sattuu, niin ne sitten kyllä jäähän asioiden kanssa selvittelemään. Että semmoinen panikointi ja paikalta paeskelu niin ei ole meidän juttu. Mutta se on oikeastaan se, mitä halusin tuossa nyt eniten purkaa, että malttakaa sillä kommenttikentässä mielenne, hengittäkää kerran tai kaksi ennen kuin lähdette sinne kirjoittelemaan. Ja jos haluatte kritiikkiä kohdistaa, niin kohdistakaa sitten se vaikka mieluummin minuun. Kaikista niistä kommenttimääristä, mitä siellä onkin, niin muutama siellä on hienosti sanonut, että älä itke, taikka jotain muuta vastaavaa. Ja enhän minä asiasta ole itkenyt, vaan minä olen siitä asiasta rehellisesti sanonut, että kuin ne asiat on ja miten ne näyttäytyy meille tänne sitten niin kuin toiselle puolelle. Ja sehän siinä onkin se ajatus, että kerrotaan, että minkälaisia perhosliikkeitä se nyt aiheuttaa sitten tällä puolella. Että toinen jättää asioita tekemättä ja hoitamatta ja ilmoittamatta ja sitten niiden asioiden perässä saadaan juosta, niin olen jokaisen tunnin laittanut ylös, että mitä olen tehnyt ja missä olen käynyt ja miten näitä asioita on jouduttu hoitamaan, niin se varmasti avataan sitten siellä viimeisellä videolla, että tästä nyt on tulossa varmaan sitten se viimeinen video sitten, kun tämä asia selviää, että lopultakin, että miten nämä asiat sitten ratkaistaan ja miten sitten loppuviimein tässä kaikessa kävi. Että jos sinua se kiinnostaa, että miten tämä asia on ratkennut ja mikä on se ollut se lopputulos, niin pistä kanava seurantaan, niin käydään se sitten vielä kertaalleen läpi ja niin edespäin pois. Tässä nyt ei varmasti ehkä sitten tämän kummempaa tälle videolle laiteta, mutta näissä merkein
vuosi meillä vaihtui ja joulut meni näissä merkeissä, että kyllähän tässä vähän asiaa on saanut miettiä ja annoinkin sitten vähän pölyn laskeutua ennen kuin tästä asiasta lähdin taas enempää avaamaan. Muutama päivä tässä vielä itsellä on lomaa jäljellä tai vapaita enemmänkin, että sitten loppiaisen jälkeen aloitellaan taas oikeat työhommat. Päästään sitten arkirutiineihin kiinni ja varmaan sitten sieltä sitä kautta muut videot jatkuu vielä, mutta tähän hätään ei mulla muuta, niin hyvää alkanutta vuotta kaikille ja me palataan taas seuraavien videoiden merkeissä. Morjens!